Tule sinä kertomaan jotakin, mitä Herra on tehnyt. Vaikka saamme monta kertaa ja monet ovat kulkeneet vaikeita teitä sairauksien ja kipujen keskellä, niin Jumala on kuitenkin omiensa suoja ja apu. Rauhaa teille kaikille. Mä haluaisin jakaa teille yhden salmin, joka on käynyt hyvin rakkaaksi minulle tässä viimeisen 15 vuoden aikana ja varsinkin taas tänä keväänä. Tämä on salmi 91. Korkeimman suojassa istuvaa ja kaikki valtiaan varjossa yöpyvää sanoo, Herra on minun turvani ja ilinnani. Hän on minun Jumalani, johon minä turvaan. Hän päästää minut linnustajan paulasta, turmiollisesta rutosta. Siivillään hän sinua suojaa ja sinä saat turvan niiden alla. Hänen uskollisuutensa on kilpi ja suojaus. Sinä et pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta, et ruttoa, joka pimeässä liikkuu, et kulkutautia, joka päiväsydännä tekee tuhoa. Vaikka 1000 kaatuisi sivuiltasi, 10 000 oikealta puoleltasi, ei se sinuun satu. Sinun silmäsi saavat vain katsella ja nähdä, kuinka jumalattomille tulee ansaittu rangaistus. Sinä, Herra, olet minun turvani. Korkeimman sinä olet ottanut suojaksesi. Ei kohtaa sinua onnettomuus, eikä pitsaus lähesty sinun majaasi. Hän antaa enkeleilleen sinusta käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. He kantavat sinua käsillään, et loukkaasi jalkaasi kiveen. Sinä poljet jalkoihisi leijonan ja kyyn, tallaat jalkoihisi nuoren leijonan ja merivedon. Herra sanoo, koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä pelastan hänet. Minä suojelen häntä, koska hän tuntee minun nimeni. Hän huutaa minua avukseen ja minä vastaan hänelle. Minä olen hänen luonaan, kun hänellä on ahdistus. Minä vapaudan hänet ja saatan hänet kunniaan. Minä ravitsen häntä pitkällä iällä ja suon hänen nähdä pelastukseni. Että todella on mulle semmoinen hyvin rakas salmi ja miten mä sen teille kertoisin. Niin aina kun mulla on ollut hyvin vaikeaa ollut tämä 15 vuotta ja 2 viime vuotta tosi vaikeaa ja on ollut tietenkin näitä helppojakin hetkiä. Mun terveyteni on aika heikko ja mä haluaisin kertoa siitä, kuinka Jumala on auttanut ja kantanut niillä kaikkein moottuisimmilla hetkillä, silloin kun mä oon ollut kaikkein syvimmässä ahdingossa. Ja tässä oli pari viime vuotta sitten, niin joku teistä tietääkin, että mulla oli aivoveritulppa. Ja sitten kun mä pääsin kotiin toipumaan ja ensimmäisiä kertoja, kun mä lähdin ulos kävelemään, niin mä hirveästi pelotti tietysti, kun mulla ei ollut ketään taluttajaa. Ja Hilkka olisi kyllä tullut auttaa mua, mutta mä olin niin ylpeä, että mä en ottanut sitä apua vastaan. Ja mä lähdin sitten yksin kävelemään sinne ja jalat oli heikot ja vapisi. Ja sitten mä kuulin yhtäkkiä siinä tiellä kävellessäni, niin mulla oli askeleet perässä. Se tuntui aivan hassulta ja mä ajattelin, että no kukaan nyt mua lähti vielä tässä seuraamaan. Ja minä pysähtyin. En kääntynyt ja jatkoin taas. Ne askeleet pysähtyi. Mä kokeilin monta kertaa ja sitten mulle tuli semmoinen valtavan ihanaa olo. Se oikein niin kuin hulmahti päästä varpaisiin asti. Ja tuli semmoinen niin kuin oikein
miten mä osaisin sen niin sanoin sanoa, kun se oli niin ihana tunne. Ja tuli semmoinen niin kuin sydämeen semmoinen sana, että sulla on enkelivartija. Ja siinä keskellä päivää, keskellä kirkasta päivää mä tunsin ja näin sen valon, joka tuli sen niin kuin ottaa mun käsistäni kiinni ja hän niin kuin talutti mua siinä. Ja mä sitten tietenkin, kun on suuruuden hullu, niin mä sanoin, että mä haluan toisenkin enkelin. Niin, että mut tasapaino säilyy. Niin siihen tuli toinen rinnalle. Ja näin he talutti mut kotiin. Ja sitten seuraavana päivänä niin yksi veli soitti mulle Keski-Suomesta ja sanoi, että hän on nähnyt semmoisen näyn, että sulla on enkelivartija. Ja seuraavana yönä mä sitten heräsin, kun mulla oli hirveän huonosti nukuin tietenkin. Ja sitten mä heräsin ja ensiksi mä vähän niin kuin säikähdin, että voi Jumala rakas, joko mä taas on sairaalassa, kun ei semmoisia valkoisia vaan seisoo siinä rinnalla. Sitten mä pistin pääni tyyniin, että tuli taas semmoinen ihana olo. Ja sitten sanoin, että tuli vaan semmoinen ajatus päähän, että ne on ne mun enkelini. Pistin pääni takaisin tyyniin ja nukuin aamuun asti. Hyvin turvallisesti, hyvän yöunen saaneena ja levon saaneena. Mutta asiasta toiseen ja jälleen kerran mun elämässä on semmoinen hyvin hankala mulle itselleni ja varmasti myös mun lähimmilleni tilanne. Ja mä en tiedä, mitä Jumala haluaa mulle kertoa tai sanoa. Ja miksi Jumala mua aina kurittaa. Mutta tietenkin me kaikki ollaan erehtyväisiä ja emme aina kulje niillä Jumalan askelissa, kun pitäisi kulkea. Meidän aina itse kumpiin pitäisi katsoa, mitä omia tekojamme ja sydämemme ja asenteita, että meillä kaikilla on varmaan semmoista, mitä meidän pitää aina välillä laittaa pois. Ja ei kannata hakata päätään seinään, niin kuin mä aina hakkaan. Se on varmasti Jumalan yksi rakkauden odotus mun elämässäni, että hän pitää mua kurissa tällä konstilla, koska mä oon semmoinen ihminen, joka hakkaa aina turhaan päätäni seinään. Ja tosiaan mä pyytäisin teitä ihan seurakuntana rukoilemaan mun puolestani. Kiitos Isä, että me saamme olla hetken ihan hiljaa itse kukin, niin tuoda kaikki omat asiat sinulle. Sinä lähetit poikasi Jeesuksen Kristuksen lihaksi tänne maan päälle. Herra, niin että sinä näet, tiedät, koet ja tunnet, minkälaista on ihmisen elämä. Elämä kaikessa kivussaan, säryssään, rajallisuudessaan. Kaikessa pelossa ja heikkoudessa. Myöskin sinä Jeesus Kristus saat kokea tuntea ne monet ilon ja riemun hetket. Kiitos Jeesus, että sinä ennen kaikkea tulit tänne minun, meidän kaikkien syntien
jotta meillä pelastus olisi Jeesus Kristus. Missä? Vain sinun nimessäsi. Vain sinun sovitus kuolemassa, maahan vuodatetussa veressä. Herra, me tahdomme tässäkin hetkellä muistaa tämän tosiasian. Se on kaikkein tärkein, että minä saan omistaa Jeesus Kristus sinut ja iankaikkisuuden. Herra, me rukoilemme tässä seurakuntana, että sinä annat Pyhä Henkesi läsnäolon ja voiman ja voitelun meille itse kullekin oman vaelluksemme aikana ajaksi, kilvoituksemme loppuun saakka, että me kenties perille jaksaisimme. Mutta kiitos, Isä taivaallinen, että sinä et poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden meitä ketään hylkää, et ketään jätä. Jos jollakin on vaikeaa, raskasta, sinä Jeesus otat vaikka syliin ja viet perille saakka. Niin myöskin tällä hetkellä sinä näet Kati sisaren. Sinä suljet hänet sylinsä ja sinä viet eteenpäin. Herra, me seurakuntana rukoilemme sinun sanasi mukaan, että jos sinun hyvä tahtosi on ja sinä sen hyväksi näet, niin paranna Kati. Mutta ennen kaikkea me Jeesus siitä kiitämme, että sinä olet Katinkin nimeltä kutsunut. Ja kun hän omistaa sinut Jeesus Kristus, niin hän on kerran näkevä sinut kasvoista kasvoihin. Saa kerran koskea sinun haavojasi, jotka sinuun lyötiin Katinkin syntien sairauksien tähden. Aamen.